Torstai huom aamupäivää vaan kaikille. Joo, minä olen juonut jo aamukahvet tuossa äsken ja... No jaa. Päivä on lähtenyt käyntiin. Jos tänne vaikka siivois ja... Laittaa sinun loput tavarat myyntti, mitä on ylimääräisenä tuossa ja... Näin ikään. Joo, mitäkäs teille kuuluu? Just soin asetukset telkkarissa kiikohille, että ei sammu ihan itekseen aina. Näin ikään. Sattelin päivä on näköjään. Joo. Mutta minä toivotan kaikille hyvää keskiviikkoa torstaipäivää ja palataan astialle. Moikka!